Tervetuloa Tinken kanavalle, hyvät katsojat. Uutena pelinä tällä kertaa vuorossa Deus Ex Mankind Divided, eli ihmiskunta jaettu. Tässähän on pelin päähenkilönä Adam Jensen-niminen Interpolin kenttäagentti. Vedetään tällä cyberpunk-linjalla, eli täällä on ihmisillä muun muassa, jos on raaja mennyt poikki, niin sille on kasvatettu raaja, sitten tehty sellainen koneellinen robottikäsi esimerkiksi. Ja tässä on niitä augmentoituja ihmisiä ja sitten on ihan normaali ihmisiä. Ja ei muuta kuin tuolta story-moodi päälle. Mä en ole pelannut yhtään Deus Exin ensimmäisiä aikaisempia osia. Ei ole tultu pelattua. New game. Give me Deus Ex. Otetaan anteeksi yskäni, on vähän flunssaa. Give me a challenge. You can enjoy Deus Ex Mankind Divided as a stand-alone experience. Bla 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 bla. By watching a joo, ei nyt ihan välttämättä. 12 minuuttinen. No, pistetään pyöri. The year was 2027. Advances in biotechnology were helping people improve their physical and mental Tässä näkyy näitä to an amazing degree. Cyberpunk-systeemeitä. They had enough money. A new breed of people was emerging. Half human, half machine. Puoliksi ihminen, puoliksi kone. Not everyone was happy to see it. Jos katsojissa pyörii roolipelejä pelaavia, niin kuin ihan pöytäroolipelejä pelaavia kavereita, niin onko teille Cyberpunk 2020 tuttu peli? Itse on tullut pelattua sitä joskus junnuikäisenä erittäinkin paljon. Ja tää peli vähän niinku on siihen hyvinkin läheinen Cyberpunkin kanssa. Totta kai, kun siinä. A team of Black Ops mercenaries stormed into Sarif headquarters, massacring everyone in sight. 3 of the mercs were heavily augmented walking tanks. Augmentoituja tankkeja, joo. Elikkä nää on vähän niinku liikaa konetta jo siinä kaverissa. Ihmisyys kadonnut ja kone ottanut vallan. High-end military-grade enhancements saved my life. The best augmentations Sarif's money could buy. It took me half a year to get a feel for it. Ja kuten tästä käy selväksi, but 6 months into my recovery, Sarif Industries was attacked again. Myös pelin päähenkilö on augmentoitu kaveri, eli violent, militant, and fanatically opposed to human augmentation. They claimed to be members of Humanity Front, a non-profit organization that wanted the UN to limit biotechnology research. The thugs broke into Sarif's factory and found machinists working overtime on a top-secret military augment called the Typhoon. Sarif sent me to retrieve it, and when I did, I found one of the so-called purists next to it, wired with cerebral implants. Joo, eli tässä varmaan saa pelaaja tehdä oma valintaansa, että onko se puristi vai niin kuin puristien puolella vai näiden augmentoitujen puolella. So with the help of Frank Pritchard, Sarif's head of cybersecurity, I did. Turns out a second hacker had been controlling the AUG's actions from somewhere off-site. Pritchard and I tracked his signal to a secret FEMA internment camp in Detroit. The Black Ops mercenaries were there. The same mercs who'd left me for dead 6 months before. Figured they'd try again when they saw me. Wasn't so easy for them this time. I took out the tank named Barrett. Even got him to give me a new lead. A penthouse apartment in China. Of course, we both knew it would be a trap in the end. Siinä kävi tankille huonosti. Barrett vai Barrett-niminen tankki. China. Home to a city so crowded, they had to build a second city on top of it.
Kiina näyttää varsin mielenkiintoiselta nykyään. Ei kiinalainen kaupunki, mikä tuo nyt sitten oli. Näin hyvin mä kuuntelen tätä tarinaa tässä. Vielä olisi noin 6 minuuttia jäljellä video. Had agents tossing the suite when I arrived. Just not for the reason I'd been expecting. Turns out the man who lived there was a criminal hacker named Van Bruggen. The same hacker who'd been remotely controlling the AUG in Sarah's factory. Van Bruggen's panicked decision to force the man to commit suicide had been a mistake. Now his mercenary partners were gunning for him. And I needed to find him before Yksi juttu, mikä tässä pitää heti pelin käynnistyttyä tehdä, on pistää subtitlet käyttöön. They had the hacker holed up inside a low-rent capsule hotel. By the time I found him, Van Bruggen had no qualms giving up the woman who hired him. Zhao Yunru, president of the Taiyang Medical Corporation. According to Van Bruggen, Zhao wanted to monopolize the augmentation industry and had hired Black Op mercenaries to destabilize her competition. Seraph Industries was at the top of her list. To prove this, I needed to get inside TYM and grab a surveillance hologram off a server. I suspected Van Bruggen was hiding something when he told me this, but nothing could have prepared me for what I saw. Megan wasn't dead. She and her 4 best researchers had been kidnapped, spirited away somewhere while their kidnappers made it look like they were dead. Jaha. Desperate to learn more, I confronted Zhao in her penthouse. She claimed to be a pawn in a bigger plan. Kidnappattuja kavereita lähdetään varmaan metsästään takaa etsimään tässä jossain välissä. Hong Kong. Then she slipped into a panic room and hit the alarm, forcing me to make a very quick exit. I figured Zhao was lying, but part of her confession made sense. Mulla on toi mikrofoni nyt vähän kaukana itsestäni ja tää vähän näyttää höylömöltä, kun mä oon kumartuneena tähän näppäimistöni päälle ja silmät tyyliin kiinni tuossa tietokoneen ruudussa. Mutta toivottavasti tää mun ääneni kuuluu jotenkuten. Paikus TV. No. Paikus headquarteri Montrealissa. Montreal, Canada. Eliza Cassan, Picus Communications' First Lady of News. Malik thought I was reaching when I told her Eliza was involved in this. The world's most famous news anchor, working with a mercenary hit squad. But when I confronted Cassan in her office, she freely admitted to jamming Detroit's satellites the night Megan's team had been taken. Said she's just been following her commands. Ensisilmäykseltä tää kyllä, jos peligraffat on tällattia samanlaisia niin kuin ne varmaan onkin, niin tää on ihan näppärän näköinen nyt kuitenkin. Katsotaan nyt, kun tää video tästä nyt loppuu. Pari minuuttia pitäisi olla vielä jäljellä. She waited for me to track Eliza's transmission to a secret server room underneath the Picus complex, then jumped me from behind. A deadly fight ensued. I made sure she never moved. Kohta kolisee vähän, mä siirrän tietokoneeni näyttöön pikkasen taaemmaksi. No one left to keep Eliza quiet. She reappeared. Turns out Picus's first. Kohta kolisee sillä kun se putoo toi näyttö tuolta pöydältä. No ei se, en mä nyt ihan pudottaa sitä ala, mutta täytyy hommata parempi mikrofonisetuppi tähän mun pelipöydälle, niin että saadaan näitä. Nyt ei ole nimittäin tuo kravattimikki käytössä, niin sen takia tää ääni on nyt vähän erilaista. Mulla on tää niin sanottu karpollaan asiaa käytössä, niin toivottavasti tällä nyt tulee hyvää ääntä. Siellä on mellakoita normaaleiden ja augmentoitujen ihmisten välillä. The inventor turned philanthropist who'd once been a leading proponent of enhancement technologies to help stop a possible regulatory vote. Sarah had a lot riding on Darrow.
Megan's discovery would have given millions of people the chance to evolve beyond their normal human abilities, and at the same time catapulted Seraph Industries to the top of the Fortune 500. According to Seraph, Megan's kidnappers knew this, and didn't want people evolving unless they controlled how it was done. Seraph Industries. Tuollaiset aurinkolasit mä haluaisin kans, mikä ilmestyy noin linssit tohon. I tracked down Sandoval via America's most outspoken augmentation opponent, Bill Taggart, Sandoval's boss and founder of Humanity Front. Sandoval admitted to operating on Megan's team when I confronted him, but said he hadn't removed their GPLs. He'd merely switched them to a different frequency. Pritchard was able to trace one of the signals to China. Malik and I immediately took off in pursuit. Unfortunately, the Illuminati were one step ahead. Illuminati, sanoko se sillä? Tämä pitää katsoa uudestaan. Ambushed. Shot out of the sky by Bell Tower Associates, seconds after entering Hengsha's airspace. Malik's piloting skills saved me. After a tense and bitter struggle, I escaped into Lower Hengsha. The tracking signal I was following led straight to the triads, or more specifically, kohta loppuu tää video, eli tää varmaan alkaa täältä Hong Kongista tää meidän peli. Tong said they'd taken the arm off a corpse, which Bell Tower had left at their door. Tai sitten at least one of Seraph's scientists was dead. Maybe not the rest of them, though. Tong pointed me to a port used for human trafficking and helped me slip aboard a Bell Tower ship. It was sailing to Rifleman Bank Station, a military base in the South China Sea. Bell Tower was holding kidnapped civilians as prisoners there, and using them to perfect the Hyron Project, a human-computer interface that left most of its test subjects dead. My search for Megan would have ended then, if not for a mysterious ally named Quinn. Karun näköinen kekkerus. In exchange for my help exposing Bell Tower, he slipped me aboard a second ship headed to Singapore and an Illuminati-run biotech facility. Illuminati. 3 of Seraph's scientists were there, forced by their captors to create a technology capable of remotely shutting down augmented abilities. Kohta alkaa video, tulee loppuun. Thanks to an emergency recall notice issued by the World Health Organization, millions of people all over the world already had the biochip installed. With the help of the scientists, I tracked Megan to a private section of the ranch. There, I ran into Yaron Namir, the walking tank who'd put a bullet in my brain the first time we met. He'd teamed up with Zhao and was hoping to catch me off guard. Their little ambush didn't work. I found Megan in a suite belonging to Hugh Darrow, the billionaire philanthropist who'd Seraph had called on for help. Vähän on Darrow ehkä had convinced her to go along with the biochip turhan by promising to sabotage the valoisat värit, tällainen kyberpunk. Meikäläisen kyberpunk mieleen. Kyberpunkin tulevaisuus on mun mielestä synkkä ja tummasävytteinen värimaailmaltaan se. Tiedä sitten onko se oikeestikin synkkää ja hullua, mutta ehkä itse olisin, no en nyt ehkä ihan välttämättä puristien puolella, mutta en nyt ihan niin kauheasti välttämättä augmentoinninkaan kannalla, varsinkaan jos se ihmisyys katoo alta 50%, niin se on aika karua jo. Would people ever regain their faith in augmentations again? What would be the Illuminati's next move? Only time will give us the answers. No niin, nyt aletaan olemaan videon lopulla. Oliko se nyt sitten siinä? Mistäs me nyt päästään sitten peli aloittamaan? Vai oliko tämä kaikki Illuminatin juonia? Wow. I once thought I could save the world. Now look at it. In yet another augmented terror attack,
251 passengers aboard Sister Airlines Flight 451 were killed when an augmented passenger broke into the plane's cockpit and ruthlessly butchered its flight crew. Augmentoituneet on tullut hulluksi vai? Details recovered from the black box recorder suggest that the man may have been suffering flashbacks to the AUG incident. That horrible day 2 years ago when augmented people all over the world flew into a psychotic killing spree, causing the greatest loss of life in recent history. Joo, eli psykoosiin mennyt noin, joka on vähän augmentoitunut. And embrace what you've become. Not gonna go all wonky on us now, Hansa, are ya? Well, if I do, McCready, I guarantee you'll never see it coming. Agent Jensen, am I gonna have a problem with you? No, sir. No reason to assume you would. Good, because you are the only augmented operative on this team, and I intend to make good use of you. Tuosta ukosta tulee vähän Listen up, Logani mieleen. Marvelin We've got a sandstorm fanit barreling down our ass, so we can't tunnistaa, afford to make tai mistakes. ei tunnista välttämättä We're tuosta going ukosta, after mutta this man, tunnistaa Loganin an nimen, arms dealer eli named Shepard. Wolverine. He's ex-Bell Tower, one of the special forces commanders Ei se who nyt kyllä disappeared oikeasti. No, during the incident. ok. And he's come out of hiding. Wolverine on myös augmentoitu silloin It's not. He's selling weapons and adamantium military-grade augments to terrorists. luurankoja ja pystyy This kasvattaa is a itsellensä ne. run scene. The undercover agent who lured Shepard out of his hole. Best you see Interpol's Piikit got. tohon For 3 rystysten years he's väliin. worked hard to get him tight with the gin. Wolverine on an kova Iraqi äijä. smuggling cartel Meikäläiset that's lempihahmoja infected the Eastern Marvelin. Hemisphere like a plague. Last week, Marvelin our arms dealer universumista. sent a message to the gin, offering to sell them a shitload of black market merchandise dirt cheap. Ketähän ei nyt kiinnosta, mitä nämä saamari They're not gonna like it when Interpol kaverit disrupts täällä their party. juttelee. Is things Oikeesti. cover really that good? It is right now. We need to keep it that way. This is where the deal's going down. A half-finished high-rise hotel that's been abandoned ever since the incident. It's not a pretty picture inside. Let me guess. Most of the laborers were augmented with heavy-duty industrial rigs. So when the incident hit and they all went schizo, things got gruesome real fast. And no one, except for some homeless junkies, have been inside No, the täytyy place nyt ever sanoa, että since. tässä on kohta What's the plan, video Director? pyörinyt tollasten Scenes meeting Shepard on the 18 ground floor, minuuttia ja inside the hotel's main atrium. yhtään en ole vielä He pelaan sent the bulk of päässyt. his gin crew to the penthouse levels to secure a Mä luulen, vantage että point. I want McCready's team to pelaamiset take up siirtyy positions overlooking the seuraavaan atrium jaksoon. and make the arrest. Jensen, Hä? you're going in solo from the roof. Katsokaa silti tämäkin jakso loppuun asti. Keep the Saa gin nähdä from vaikka joining täällä. the party. As far as we can Jakson tell, lopussa only one route pelattaisikin. connects the atrium to the penthouse level, a halfway decent elevator shaft. Siistin Here, näköinen I want puoliksi you to tehty block hotelli. access to it. Fine. Tällainen Let's cut kaavapiirrosten mukaan. Do you plan on relying solely on your augments for this one? I'd recommend taking a little hardware, just to be sure. Aha. Otetaanko? Otetaan non-lethali. Ollaan We've got vähän... a UC in there. Might be easier to maintain his cover if he's not the only one still breathing when this is done. Smart thinking. Otetaan vähän tollanen varovaisempi telling his wife after you get out of the hospital, of course. What about range? There's lots of wide spaces and high ceilings in there, but a number of tight and constrained rooms too. Pääsin So it's a crapshoot, vaikuttamaan really. tässä pelissä jo ensimmäisen kerran. Ollaanko nyt kuitenkin... Ollaan I'm not looking to play sniperi. dice with anyone in there. Give me something with distance. Your call. Less chance of being seen and compromising Singh that way. One last thing, Jensen. Singh said that Jin are using some sort of portable Wi-Fi device to boost communications. Kaksi He's got a better kertaa chance of vaikuttanut tässä maintaining pelissä coverage jo you johonkin disable. 20 minuuttia Keep an ollaan eye kohta out for it. pelattu. Now Uhu. we're on the clock here. You said there's a sandstorm moving in.
There is, and we got the intel on this mission at the very last minute, so we're scrambling a little. If it comes to it, your number one priority is keeping the Mua gin vähän out of jännittää that tässä outfit. vaiheessa, että toimiiko tää näppäimistöllä ja hiirellä kuinka hyvin tää peli, että pitäisikö hommata toi pädi, taikka mulla on PC:lle pädi, kyllä ihan hyväkin pädi, vähän tollanen niinku pleikkarikopio pädi. Että pitäisikö tätä pelata sillä, jos tää onkin vähän niinku kontrollit tehty konsolipohjalta, niin tää voi olla kohtalaisen hankala. Hylkeen näköisiä lennokkeja, karua. Siellä on se meidän destinationi, hotellipuolikas. Sinne siis. Ja en mä mitään varjoa tarvii. Mä hyppään sinne suoraan ja kai sulla on joku taskussa joku pieni varjo. Aha, sulla oli tollanen varjo. No, käyhän tuokin. No niin. Ground Zero. Olemme turvallisesti laskeutuneet. Siinä on joku pikkasen ottanut osumaa tuossa etualalla. No niin. Team leader, this is Jensen. I'm on the roof. Solid copy. Move into the building. The access route you need to block is at the far Vähän end of on. the penthouses. And keep in mind, the direct route might not be the easiest one. Roger that. McCready will advise once his team is on the ground. Miller out. Yes. Eli direct route is not the easiest one. Throwable bucket. Press vaihto to sprint. Yes. Jep. No niin, katsotaan. Eski options. Grafiikat. Pistetään noin mediumille, noin shadowit. Tossa on toi ruudun päivitys pikkasen kehnoa. Tai kyllä se ihan hyvältä vaikutti, mutta mistäs mä saan täältä nyt noin subtitlet? Oliko täällä vaihtoehtoa subtitleille? Full screen, joo. V-synkkä field of view. Full HD, no ei täällä nyt sitten ole subtitle-mahdollisuutta. Joo, tässä nyt oli kuitenkin ensimmäinen osa Deus Ex Mankind Divided suoraan suomeksi lausuttuna. Jos tykkäsitte tästä erittäin sekavasta pelkästään niin kuin audiovisuaalisesta lainausmerkeissä pelin aloituksesta, niin laittakaa peukku ylös ja heittäkääpä kommenttia kaikki, jotka on jo tätä pelannut. Ja totta kai kanavakin kannattaa laittaa seurantaan, sillä tätä olisi tarkoitus pelata nyt ihan oikeasti niin kuin enemmänkin. Eipä tässä sen isommin muuta kuin että moro!